tervehdys tai good morning America. Nyt on nähty sellainenkin ihme kuin sivistynyt vaaliväittely Jenkeissä ja siitä, että mikrofoni uhataan sulkea. Jos menee mahdottomaksi, niin voisi ottaa tietysti ehkä joskus oppia tänne Suomeenkin, mutta on meilläkin vientituote, jonka voisi kernaasti viedä Jenkkeihin. Nimittäin nyt kun siellä on annettu noin 47 miljoonaa ennakkoääntä, niin mitäs jos vinkkaisimme, että ne voisi laskea sopivasti ennen vaalipäivää ja julkaista ennakkoäänten tuloksen äänestyksen päätettyä vaalipäivän iltana kello 20. Ei tarvitsisi niin montaa päivää arvuutella, että voittiko joku vai hävisikö vai mitä niissä vaaleissa kävi. Täällä kotisuomessa eduskuntaan tuli sitten ensimmäinen kansanedustajan koronatapaus, kun perussuomalaisten Tom Packalén ilmoittautui sairaaksi. Pikaista paranemista vaan, mutta vähän huono tuuri kävi ajoituksen kanssa, nimittäin nyt alkavalla viikolla eduskunta on syysistuntotauolla ja tämmöinen koronabreikki olisi sopinut siihen vallan mainiosti, mutta nyt kävi niin, että kun Packalénin ryhmätoverit eivät päässeet osallistumaan perustuslakivaliokunnan kokouksiin, niin perustuslakivaliokunta ei puolestaan pystynyt käsittelemään Pekka Haaviston tapausta, jossa perussuomalaiset ovat olleet hyvinkin aktiivisesti ulkoministeriä kurmoottamassa ja se jää sitten tuonne hamaan tulevaisuuteen istuntotauon jälkeen marraskuun puolelle tähtäväksi jää. Sosiaali- ja terveysvaliokunta sen sijaan sai kokouksensa pidettyä ja hyvä niin, koska se joutui kirjoittamaan uusiksi hallituksen ravintolarajoituksia koskevan esityksen perustuslakivaliokunnan yksimielisten moitteiden jälkeen. Ja nyt siis otetaan huomioon ravintoloiden erilainen laatu ja myöskin alueelliset erot koronatilanteessa. Se, mikä tässä ihmetyttää, on tietysti se, että kun perustuslakivaliokunta puuttui näihin samoihin asioihin, esimerkiksi tähän alueelliseen kysymykseen jo keväällä, niin miksi ihmeessä hallitus ja sosiaali- ja terveysministeriö ei ottanut näitä kevään moitteita huomioon, ikään kuin kuvitellen, että perustuslakivaliokunta olisi tässä välissä jotenkin muuttanut arviotaan tai kantaansa. No, näin ei käynyt. Yksityiskohtia odotellessa voidaan tietysti jännittää sitä, että nähdäänkö tässä nyt lämpimän tai kenties jopa kylmän voileivän paluu. Ainakin ennen vanhaan Tampereella voileivän kanssa sai 3 olutta. Siis yhdellä voileivällä sitten piti ostaa jo toinen voileipä tai jotain muuta. Ja voi olla, että nähdään vielä jopa sellainenkin ihme kuin yökerho, joka myy bensaa. Tuoreiden tietojen mukaan jopa 40% koronatartunnoista on peräisin perhepiiristä, mutta siitä huolimatta kukaan ei ole ainakaan vielä ehdottanut perhe-elämän kieltämistä tai rajoittamista. Ehkä vähän sormea on sukujuhlille heristelty. Niinpä ei ole myöskään kielletty parinvaihtopileitä ja sellaiset taidettiin pitääkin yllätys himoksessa, kas kummaa. Mutta ei hätää, siellä oli kuulemma huppu kummassakin päässä ja riittävät turvasanat käytössä. Ja lopuksi avaruudesta. Elisan lähetyssaarnaaja meni kuuhun kyselemään, että pääsisikö jollain tavoin mukaan tähän Nokian kuuhun rakentamaan 4G-verkkoon. Mutta hänelle todettiin ykskantaan, että kuuntele, täällä on jo kuuntelija. Pysykää turvassa.